Okei, päivän kysymys. Miksi rahaa ei tehdä lisää niin, että me kaikki voitaisiin olla vaikka miljonäärejä? Tää on aika hyvä kysymys. Rahaa on ollut olemassa aina. Se on ollut vähän eri muodoissa, mutta sitä on ollut aina olemassa. Nyt mä kerron, että miksi. Tärkein syy sille on, että meillä on täällä joku vaihdon väline. Eli se helpottaa ihmisten välistä vaihtokauppaa sekä taloudellista toimintaa. Ilman rahaa olisi vaihtotalous, jossa tosiaan palveluita vaihdettaisiin suoraan toisiin. Kiitos. No miksi tätä sitten ei enää oo? Koska se ei ihan aina toimi. Esimerkiksi jos sulla on kanoja ja sä tarvit maitoa, mutta tää maidon tuottaja ei tarvi näitä kanoja, niin silloin sä et saa maitoa. Tai jos sä haluaisit vaihtaa tämmöisen kananmunan polkupyörää, niin on aika vaikea arvioida, että kuinka monta tämmöistä kananmunaa vastaa sitä polkupyörää. Ja kaikki vaihdovälineethän ei siis säily hyvin, kuten esimerkiksi nämä kananmunat. Näähän siis mätänee. Yök. Raha siis mahdollistaa kaupankäynnin sekä markkinatalouden, jossa ihmiset pystyy erikoistumaan. Ja se tekee taloudesta paljon hauskempaa sekä monipuolisempaa. Ja onneksi rahaa on nykyään helppo kantaa mukana ja siirtää paikasta toiseen, ettei tarvitse kantaa esimerkiksi noita munia taskussa. Ja toisekseen, meillä pitää maailmassa olla joku yhteinen mitta, millä me mitataan arvoa. Ja se on raha. Eli kuinka paljon tämä munapaketti maksaa, tai kuinka paljon mä saan rahaa, kun mä puhun tähän kameralle. Maailmassa aika villilänsi ilman yhteistä mittaa. Mutta täytyy kuitenkin muistaa, että vaikka raha on arvon mitta, niin sille voi mittaa kaikkea. Kuten rakkaus, elämä, ihmisarvo. Okei, mennään asiaan. Ja kolmas pointti. Raha on arvon säilyttäjä. Raha mahdollistaa säästämisen sekä varallisuuden kerryttämisen tulevaisuuden tarpeita varten. Nämä munat, nää ei säily eikä nää myöskään kasva, kuten raha voi esimerkiksi kasvaa sijoituksissa korkoon. Eli rahan tärkein tehtävä on helpottaa meidän jokaisen arkea. Raha yksinkertaistaa monia asioita ja tehostaa taloudellista toimintaa, koska se tarjoaa jokaiselle meille ihan samanlaisen ja luotettavan tavan saada ja käyttää rahaa. Raha tekee kaupankäynnistä paljon tehokkaampaa ja mahdollistaa monimutkaisemman talouden kuin pelkkä vaihtokauppa. No miksi rahaa ei sitten tehdä vaan lisää? Siinä ei käy hyvin. No koko talous menisi sekaisin. Ai miksi? Mä kerron pari skenaarioa. Ykkösenä inflaatio. Kun raha lasketaan liikkeelle tai painetaan liikaa, se johtaa inflaatioon, eli hintojen nousuun. Ai mikä inflaatio? Te olette ehkä saattanut joskus törmätä tähän sanaan esimerkiksi uutisissa. Se kuulostaa tosi vaikealta, mutta se on oikeasti aika simppeli juttu. Mä kerron, tai oikeastaan annetaan kisujen kertoa. Jos kisulla on yksi kala, kala harvinainen, mutta jos kisu nappaa monta kalaa, kala ei harvinainen, kala yleistyy. Kustannusinflaatio. Kisu menee kauppaan. Kisu ostaa yhden kalan, kisu syö kalan. Kisu iloinen. Kisu kertoo kisukavereille kalakaupasta. Kisut ostavat kaikki kalat. Kalastajakisun täytyy napata enemmän kalaa, mutta uistimien hinta nousee, joten kalakauppias nostaa kalojen hintaa kattaakseen kasvaneita kuluja. Kysyntäinflaatio. Jos kisuilla on suurempi nälkä kuin eilen, ne tarvii lisää kaloja, mutta kalastajakisu nappaa saman verran kaloja kuin eilen. Tällöin kalan hinta nousee, kalat ovat nyt arvokkaampia. Tarjontasokki. Jos kalan yleinen kysyntä pysyy samana, mutta tää karvakaveri syö kaikki kalat ja ne loppuu kaupasta, tällöin kalan hinta nousee. Kala on nyt harvinaista ainakin hetkellisesti. Hyperinflaatio. Kisu ostaa yhden kalan kympillä. Kisujen valtakunta laskee liikkeelle uutta rahaa paljon ja erittäin nopeasti. Nyt kaikilla kisuilla on yhtäkkiä paljon rahaa. Kalakauppias nostaa hintoja, kala maksaa nyt 100 €. Kalan arvo on edelleen sama, mutta rahan arvo on heikentynyt. Inflaatio tarkoittaa siis sitä, että raha menettää arvoaan. Eli samalla rahamäärällä sä saat vähemmän kuin ennen. Otetaan esimerkiksi nämä munat. Kun inflaatio jyllää ja sun pitäisi ostaa kananmunia, niin samalla rahalla kuin ennen sä saat näitä munia paljon vähemmän. No, miksi rahaa ei vaan paineta lisää? Se ei lisää niiden tuotteiden ja palveluiden määrää, joita tällä rahalla halutaan ostaa. Ja silloin se rahan arvo laskee. Sitten kun inflaatio muuttuu todella pahaksi, syntyy hyperinflaatio. Hinnat nousee todella paljon ja rahan arvo romahtaa. Ja tämä aiheuttaa ihmisissä ja taloudessa aika isoa kaaosta ja epävarmuutta. Ja näin on oikeasti joskus käynytkin. Ja tästä päästään aasinsiltana luottamukseen ja sen menetykseen. Kun ihmiset ei enää luota rahaan, ne alkaa etsimään vaihtoehtoisia maksuvälineitä, kuten kultaa. Ja tämä voi heikentää koko maailman taloutta. Taloudellinen epätasapaino. Liiallinen rahan painaminen voi johtaa taloudelliseen epätasapainoon.
Se voi vääristää markkinoita ja tämä voi heikentää talouden kasvua ja johtaa pitkäaikaisiin taloudellisiin ongelmiin. Kun kauppa ei käy, tuotanto loppuu ja työt loppuu. Ja silloin ihmiset joutuvat laskemaan elintasoaan. Ja näistä syistä keskuspankeilla onkin tärkeä tehtävä. Ne pyrkii säätelemään sitä rahan määrää, ettei käy just näin. Eiks niin, Hippo?